Koronakriisi on vaikuttanut meihin eri tavoin. Toisille se on tuonut kaivatun hengähdystauon ja pysähtymisen tärkeiden asioiden äärelle. Mutta monille se on saanut aikaan suuren huolen niin omasta kuin läheistenkin terveydestä, toimeentulosta ja yhteiskunnan kantokyvyn kestävyydestä. On ymmärrettävää, että mieli alkaa etsiä syyllisiä. Kuitenkaan itsensä tai toisten syyllistäminen ei helpota oloa tai vie pois huolen ja pelon tunteita. Itsemyötätunnon ensimmäinen askelma on huomata ja tulla tietoiseksi siitä, että juuri nyt on vaikeaa, ja kohdata tämä tosiasia avoimesti, lempeydellä ja lämmöllä, aivan kuten suhtautuisit, jos kyseessä olisi rakkaan ystävän tai perheenjäsenen kokemus. Näinä aikoina on tärkeää muistuttaa itseään siitä, että kukaan ei ole immuuni kärsimykselle, vaan kaikki ihmiset kamppailevat toisinaan ajatusten ja tunteiden kanssa, ja se on myös asia, joka yhdistää meitä. Et ole yksin, viallinen tai erilainen, vaikka sinulla on nyt vaikeaa. Totuus on, että kärsimys kuuluu elämään, eikä kukaan voi välttyä siltä. Se, mitä kivullemme teemme, voi kuitenkin vaikuttaa loppuelämämme elämänlaatuun. Voimme opetella kääntymään kärsimystämme kohti, uteliaasti ja lempeästi. Tuomitsevien ja syyttelevien ajatusten valta alkaa murentua, kun avaamme niille tilaa ja käännymme huoliamme ja pelkojamme kohti uteliaan, hyväntahtoisen tutkijan tavoin. Voit aloittaa myötätunnon ja hyväksynnän osoittamisen itsellesi, vaikkapa laittamalla kätesi sydämesi päälle ja tuntemalla sen lämmön rintakehälläsi. Voit sanoa mielessäsi: haluan kohdella itseäni rakastavasti. Haluan hyväksyä itseni juuri tällaisena. Toivon itselleni rauhaa. Minä riitän.